Kuinka moni tietää semmosen bändin kuin Risto? Sit loppu hyvä meri. Mitä Taino? Valmis mies! Ja tää ei kestä kuin 2 minuuttia, tää on siitä hyvä. Huhhuh, nimittäin ihan mieletön, mä pyytetään! Mistä? No susta! Tää on kun superhymmösön spinniskyöpöli! Kun katso sun silmiin sinisin, rakkauden avaruusraketti. Vie meidät hitto kuuhun. Yhtäkkiä iskee hirvittävä pelko. Mä annan sen ovelasti tutkimalla pyllyä se tunne. Siitä saatiin Ristolle vähän tehostumaksuja.